marastan tässä kaikki lunkatteja siellä. Mun nimi on Spinfoot jälleen kerran ja nyt olisi taas pelata aika vähän Black Ops 2 jälleen kerran. Ja pelataan party gameja ja tällä kertaa on hijacking mappina, missä meillä on sharpshooter, niin kuin tuossa äsken kuulitte. Ja tätä mä halusin nyt kuvata tässä seuraavaksi, koska tää on aika kivaa, mitä mä pelaan aika paljon silleen nyt, koska mä en oikein ole jaksanut pelata tavallista korea. Anteeksi, nyt on tullut DSR-50 suppressorin kanssa ja mä en usko, että tää on mikään maailman parhaana sitten tähän hommaan nyt. No jaa, tuli sillä nyt yksi tappo sieltä. Tai niinku silleen, että sä et saanut hitmarkkiä suoraan. Hän on oikeastaan tälle ehkä saais hitmarkkiä paljon. Aina siinä on se kiertotiakin, voi hemmetti. Dammit, nyt joutuu tappaa tän puukolla. Vaikka se on kiinnostavaa tappaa puukolla, mutta nyt piti, koska ei ollut ammuksia. Täällä on vähän kovemman saaren porukkaa täällä nyt. Ja tää hostika näyttää, ei ole näitä olevan mikään paras. Ladataas tosta, katsotaan, jos me saadattais toi äijä tuolta alas. Aika rassaava tää Scorpion ja vuosi, kun tää on kunnan tällainen spray-jarsi. Tiedätte kyllä, jos ootte käyttänyt. No niin, sieltä tulee joku. Oikeastaan mä menen, tää on hyvä spotti oikeastaan, tää on niin, kaikille niin muille rassaava, kun sä voit vaan käpäättää ihmisiä spavenaa tänne. Damn, hitmarkki vaan. Mä vedän tää äijä alas, se tulee ihan nyt tulikin crossbow refleksille. Mitä? Tässä on siis dual bandi. Joo, tässä on tää kiva. Tää on tää tosi rasittava. Missä on kolme tällaista ihme juttua samaan aikaisesti. Tää on aina hitti ykkösestä downi, jos osuu ihan pirun lähellä ja sit se pysyy siinä. Sä et saa ikinä hittiä. Markkii tällä on varmaan. Mä nyt vaan sais hit markkiin, niin olisi ihan kiva saada se. No ainakin se hittas nyt siihen. Wow, tuli mun selkää joku. Ei tullu. Oh jaa, nyt on bossit aseet. Nää on kyllä niin bossit, nää ottaa niin... Tules tänne. No ei se kerkäs ladata parit luodit sinne. Tää on vähän laginen lobby, mutta ei se mitään. No niin, siitä tuli tuplat. Katsotaan, uskaltaisiko kukaan muukin. Kyllä sieltä vielä tulee porukka. En mä ainakaan rauhaa halua jättää. Wow! Vitsi, mä luulen, että se ampui, niin se ei. Se olisi mukaan mäkin tuolla lopussa. No. On pelkkä Scar Hoi, mitä otat se me tee? Toi Scar Hoi ei oo mun mikään lemppari, se silleen, että kun se, mä en tiedä mikä siinä on, että se ei vaan mulle oikein sovi silleen, se on, mä en tiedä mikä siinä on, mutta se on, mun mielestä mä en tykkää tasaisesti paljon mitään. Kyllä tää muissa kodeissa on ollut tosi hyvä, mutta tätä on huononnettu tätä tosi paljon taas, että. No niin, sit tulee joku, onks tässä joku long barreli, pystyy ampua kauemmas. Ahaa. Annetti asettaa CAP 40. Mihin täältä meni tää äijä, se oikee karkas teki multa. No, nyt. Ammu se. Hyvä. Saisko me vielä yksi tappo täältä stäkki? No ei, pakko se oli puukottaa. Remingtoni on vikaa se. Reflexaitilla.
Näin! No, se oli vähän nopeampi. Meni taas toi X2-kore pois tuolta. Ei ollut huono lobby, vaikka pingikään ei ollut mikään maailman paras. Koska on täällä kolmella palkkiin joskus tullut pelattua myös, mutta harvoin on ne kolme palkkiin. Ja äijä sieltä. Noin. No niin, ja siitä tuli voitto. Se oli ihan reilu voitto. 525 pointtia, 31 tappua, 6 kuolemaa, 4 snappia ja X2-kore 390. Näin edespäin. Jos te haluatte lisää tällaisia gameplaytä tai niinku live-selostuksia Facecamin kanssa, niin kuin näette, että tässä oli nyt, mä unohdin sanoa alussa, että tuota Facecamin kanssa, niin tota, painakaa ihmeessä like-nappulaa, kommentoikaa ja ei oikein mitään muuta. Seuraavan kerran varmaan mennään täältä partygameina pelaamaan sitten seuraavan kerran varmaan tätä Gun Gamea, sitten sen jälkeen varmaan Stick and Stones ja sitten viime One in Jumperia. Ja tossa järjestyksessä mennään, eli seuraava partygame tulee olemaan sitten se Gun Game, joka on myös yksi mun lemppareista, mutta jos piditte likeatkaa, ja sitten jos, tai niinku voitte myös kommentoida, että minkälainen tää video oli, se myös ilahduttaa mua, miten ihmiset kattoo niin kommenteilla, ja sitten subatkaa sitten on vielä sieltä ylhäältä, ja käykää vaikka katsoa Facebookki, jos haluatte, niin siellä on descriptionissa. Joo, mä olin FinFutsus, on kaikille hyvää päivää, jatkoa, ja se on morjens!